Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007 neljän kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisen kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Mm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uraanin käyttäjät oli vain ihmiset, että mistä tehdään urania. Mm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldia ja Super Phoenixia ja Japanin syöttöreaktoreita jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksissa ylijäänyttä uraanipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden. Mutta 2009 ladattiin koneessa, siis 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioihin näitä polttoaineilla ladatuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli 3-kertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentuma. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki, ja se puhalletti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin nynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso nousi valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteeksi, ettei typpikehän räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin Harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllöitä ajunutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalla tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken sen energia maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän, se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, sitä oli 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli nämä kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeavat värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että tuo noin, niin se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantaha, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homma, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin, se sanottiinkin suoraan, niin se jälkilämmön pumppamiseen mereen ja ne joudutaan ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmi, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin kuin hengittämään. Eli, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo ja ensi sieltä räjähti reaktorin numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktorin numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperäs oli tektonisesti niinku aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomit voimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin katsos, mikä sieltä 300 läksi. Joo. No se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä on jäämuodossa oleva metaani. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri ja juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut. Säteilyerosoilu on valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktorin alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se nelosreaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin muuttui 160, siis tämä on Nils Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklaatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkehe. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania, missä. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin kuin suora tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi se, mitä niin kuin tikin liäki, semmoinen se sinisen kilometrin korkuus ja liäki sieltä suora sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi se puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloitte alle, kato suoraan joka ainuvan päältä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä on joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakka metaniklatraatti, ja se on noin kilometripaksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämän homman ensimmäisen, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää, ei mitään, siellä on se metaniklatraatti holvannut se systeemi, sieltä alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa kymmenkunta reaktoria, Kanarassa sieltä on mennyt, Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten joka puolella maailmaa tämä sama ongelma kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HAARP? HAARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin kuin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on. Kato. Joo. HAARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin kuin mikroaaltouuni aukasto ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, okay. Ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan, siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on pari kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on yksi, niitä on pisin pitki siellä. Ja HAARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalasta tulee säteilyjonissa tai pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä. Niin siitä HAARPilla voidaan kuumettaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500 asteessa, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Joo. Ja sitten HAARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Nytkin esimerkiksi Fukushiman aikana niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HAARP teki keinotekoista sadetta, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HAARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manuaalisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät, siellä on valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HAARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettimiä. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Vironrannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Ahaa. Se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustui jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HAARPista torjuoksesta sitä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomenkin ollaan jo HAARP-hommalla. Ahaa, eli HAARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen harppijärjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia, eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se harpilla esimerkiksi sateenpistoleissa. Just. Ja pystyykö tällä harpilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että harpilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä harppipommitusta. Ja ne, sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Mutta tämä juuri nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, on juuri se nimenomaan, että harppia käytettiin käskystä torjuakseen sitä kohonnut tai säteriöinnysaatiota. Aivan. Elikkä huomakka tuosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se, esimerkiksi tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteilionisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluorossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle, ja puttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.